Mä tein yleensä tälle kanavalle pelkästään Minecraft-videoita, joten mä en tiedä miten tää päätyi tänne, mutta mut tosiaan kutsuttiin muutaman muun tubettajan kanssa pelaamaan Among Usia tosiaan porukassa. Ja joo, jos sä tykkäisit tästä videosta, niin jättäkää ihmeessä tykkäystä ja tilatkaa kanava, niin mä tiedän, että haluatte sitten nähdä ehkä lisää vielä Among Usia. Mut tässä on tosiaan yksi matsi, toivottavasti tykkäätte. Let's go! Crewmate taas, ei kai siinä. Mä en luota kehenkään tällä kertaa. Mennään tekee heti tän nopea taski tästä näin. Alta pois. Tai siis hidas taski. Periaatteessa tässä kannaus kannattaisi tehdä kai silleen, että tässä olisi joku kaveri vieressä, mutta antaa mennä nyt tälleen. Ei kai ketään haittaa. Toi kestää aika kauan toi taski muuten toi. Tuolla näkyy 30 sekkaa. Miten valot ei vielä ole päällä? Moi. Näinhän se. Ihmetteli, miksi valot on näin kauan pois päältä. Mäkin ihmettelin. Mä olin just tulossa. Missä se oli? Siis ihan valojen kohdalla. Slingon oli juoksemassa sinne mun ees. Okei, mä en edes nähnyt sua. Kekka oli vasemmalla. Nyt kysytään eka se. Kekka oli vasemmalla puolella kenttää. Mä oon ollut vasemmalla. Mä olin menossa sinne kameroille. Joo. Sitten mitäs, missä skouppi on ollut? Mä oon ollut siellä kafeteriassa. Mä tein siellä muutaman tehtävän. Mä olin just mitäs tekemässä sitä toista. Se oli se, missä heittää ne roskat. Näinkö kauan sä oot tehnyt roskatehtävää? No kun sitä mä tein ja sitten mä tossa yritin niinku tehdä jotain introa, mutta en mä kerro. O2 yritit laittaa. siis pakko sanoa sen verran, että skouppi oli munkaan medbayssä. Jossain kohtaa. Ja sit, joo, ja sä lähit sieltä pois mua ennen. Mut et sä tonne elektrikaalin kyllä ehti. Mä aina menen. Mulla on oikeesti niin huono lähijumus. Missä Nami on? Nami. Mä olin justiinsa tulossa sinne sähköpostille. Mitä kautta? Sähköhuoneelle siitä oikealta siinä nurkan takana. Olin ihan justiinsa tulossa siihen. Mitä kautta sä tulit siihen? Sieltä ylhäältä päin, missä on... No, kyllähän te nyt tämän kartan tiedätte. No, sä tulit kafeteriasta siis sinne sähköpostille? Ei, kun sieltä vasemmalta tulin. Niin, vasemmalta? Joo. Käytävällä, niin. Tai en mä enää ollut siinä käytävällä, kun mä olin melkein siinä ovella. Siis kokki, missä se oli se ruumis? Oliko siis ihan siinä sähköpaneelien, tai se mistä valot pistää päälle. Ja sä et nähnyt ketään? Ei. Tuliko sua vastaan ketään? Ei. Koska mä tulin sieltä oikealta, mä olin siinä kohtaa suunnilleen siinä oviaukolla, kun sä reportasit, niin tää voi olla self-report siinä mielessä, että sä reportasit sitä varten, että sä et halunnut, että kuka ehtii nähdä, että sä oot tappanut se. Ihan BT-nä tällainen vaan. Sä tulit kafeteriasta, etkö? Joo, kafeteriassa mä olin storages niin kuin jo siinä kohtaa, kun reportti tuli. Tai siitä niin kuin eteenpäin. Ja niin sä olisit voinut nähdä mut, vaikka mä en nähnyt sua. Röpö ja Nedde, ne ei ainakaan tätä tappoa tee, koska ne oli oikeella. Mäkin olin siellä mitenkään oikeella. Kokki oli O2 silloin, kun valot lähti. Eli skouppi on sus. Häh? Mä halusin hämmentää pakkaa, tiedätkö, kaikki jos tulee, mitä? Tän takia me hävitään koko ajan. Skoupilla oli vaan tosi epämääräinen se selitys. Kun rikastui mun mahan kanssa, ai että, ihanaa. Mä voisin antaa ääneni skoupille. Hei, come on! Epämääräisen selityksen perusteella, joo. Niin, oli vähän epämääräinen selitys. Ei se olisi ehtinyt sinne tappamaan sitä. Mut jos se on slinkki ja skouppi. Niin. Miks mä oisin pustannut sitten skoupin väärästä niinku... Te olitte kummatkin kumminkin medbayissä, ja jos ruumis oli sähköä, siitä menee suoraan ventti. Joo, mut skouppi lähti sieltä pois. Täytyy äänä, slinkon oli niinku siis torakel. Mut sitä ennen oli medbayssä. Ja siis slinkohan voisi sanoa siihen. Mutta tämä on ihan validi pointerepä. Mä voisin ottaa ehkä skoupille ääneen tässä ihan riskille. Hei, jokainen joka äänestä, mä katson tää videosta ja kanan salatit sit heruu. Oota salatit! Jännäks muuten? Me pitäis skipata mut kaikki voteen. Ei toi lähtee kanan salatiin postis. Okei. Jatkuu. Joo, vaikee tilanne. Tuolla... Vähän kokki epäilyttää, mut sit taas en mä tiedä. Ei niinku, en tiedä. Mitä varten toi ei odottele tohon noin pitkäksi aikaa? Onks täällä joku muu? Ei. Epäilyttävää. Siis koko ajan heitetään noita valoja. Ei vitsi. Onneksi siellä on nyt joku korjaa näissä niitä.
Mulla oli täällä tää taski, minkä mä saan tehty ihan kevyesti vaan. Tadaa! Okei, joku heitti suoraan mun naama edes ton. Mut oliks se mua varten vai oliks se jotain muut varten? Hei! Okei. Okei. Mä tulin sieltä kameroista alaspäin ja se oli siinä käytävällä tohon sähköhuoneeseen. Eli melkein sama paikka kuin viimeksi. Se kuka on impostor, se venttäs äsken koko ajan, koska mä katoin noit. Nyt se on niinku upperenginäs. No, se oli vaan silleen käy se silleen järkeen, koska se oli siinä ihan sähköhuoneen. Kuka oli siellä lower-renkines? Lower-renkines kävi tekee tehtävän. Kuka? Mikä on enkinen? Siellä vasemmalla alhaalla. Kuka teki siellä? Joo, okei. Mä näin sut, kun mä kävelin ohi. Mä kävin kattoo, että sä teet siellä tehtävää. Ja siihen johonkin se oli kuollut sit vai? Se oli siitä vähän ajan päästä. Niin mä oli. Kävelin siitä kyllä ohi, eikä siinä silloin ollut vielä mitään ruumista. Joo. Missä Tinke oli? Ja joku toinen tuli mua vastaan. Se oli... tällä hetkellä. Missä? Kafeteriassa. Okay. Missä tulit sinne? Sieltä niinku... Oota, se on se kamera juttu. Niin, siis sieltä tulin sieltä ylhäältä. Mikä kamera juttu? No siis se kamerahuone. Mä oon kattonut niitä kameroita. Kameroita, okei. Me oltiin Scopein kaa adminiskopoja. Siis sen mä tiedän, hetkinen, mut kokki on kuollut kans. Tää on niin vaikeet, kun ollaan isossa passeessa. Siis onko kamerahuone admin huone? Ei, mikä huone kamerahuone? Security on kamerahuone. Joo. Okay. Security, kyllä. Mut mun hetkinen, mut et sä tullu vastaan mua siellä. Siellä venttas koko ajan joku upperenginen ja sit se oli siellä sähköhuoneessakin. No, miten sä näet, että se venttailee? Onko Slink on sit? Siis mä olin koko ajan adminus siellä. Sehän näkyy se keltainen aina huoneesta huoneeseen. Niin mistä se venttasi minne? Ensi oli ainakin elektrikaal, sit se meni johonkin. En mä tiedä, siis mä olin siinä varmaan scope näki, mä olin siinä sika kauan. Okei, okay, viimeisimmäkin tuli. Mut pointti on se, että mä kävelin ainakin apporenkineen ja sieltä tuli mua vastaan joku, että voi olla, että se ei edes oo venttailu. Mut just äsken, kun tuli report, niin venttas niinku upperin. Mä veikkaan, että se on Slinkon. Mä veikkaan ite Tinkeä, koska tulit sä mua vastaan siinä niin lowerissa? En mä oon nähnyt sua. Okei. Outoa. Mä en nyt tiedä, niin kuin, epäilisinkö Slinkonia vai Tinkeä vai Neddeä vai Scopea. Mä ja Scope oltiin koko ajan kamera. Tai niinku tossa adminissa. Niinku ei mullakaan mitään tietoa, mutta pakko meidän joku voteen, koska jos me ei voteta ketään, niin ne voittaa yhdellä tapaa. Hei, 25 sekkaa. Mä epäilen Slinkonia. Mä voten Tinkeä. Niin mäkin Slinkonia. Koska mä... Eli ketä Slinkonia? Tinkä tuli mua vastaan sieltä. Mä oon vasemmalla ollut pyörimässä, niin se on pakko olla. Mä oon kafeterias tällä hetkellä. Mulla tuli Ei näin! Miks mä mokaan siihen? Mä kuuntelin kaikkia! En mä tiedä. Pitäisikö meidän heti painaa sitä nappia? Ehkä. No. Ei meniks kukaan tonne oikealle? Ei kaverit, hei mitään! Sellainen peli tosiaan tällä kertaa. Kertokaa myös, mitä mieltä olitte tästä pelistä. Jättäkää kommenttia, tykkäystä, haluatteko nähdä lisää. Ja Joo, ei kai mulla muuta tällä kertaa. Me tullaan näkemään sit taas tosiaan seuraavien videoiden parissa. Ja siinä asti se on moikka.